pohdin mielellään rahastressiä, eli sun oman henkilökohtainen talous ja siihen liittyvä stressi, niin onko se todellista vai onko se enemmän opittua? Eli tarkoitan sillä, että onko meitä jollain tavalla harjoiteltu siihen, että meidän fokus on siinä rahassa ja että jos sitä vähän heilautellaan, niin tulee heti se turvattomuuden tunne, eli pelko. Sitten tulee niinku semmoinen yleinen stressitila, että onko se enemmän niin kuin meitä on harjoiteltu siihen, että näin meidän kuuluu reagoida. Koska se tulee niin nopeasti. Jos tulee elämänmuutos, niin se rahastressi iskee aika nopeasti. Niin en tiedä, mitä tuumailet?